Huomenta vaan kaikille. Tänään onkin vähän erilainen päivä. En aiokaan arvostella levyjä, vaan aion arvostella haastattelu. Tämä on samalla myös jonkinlainen reaktiovideo, koska en ole ennen katsonut tämän yhtyeen haastatteluja. Bändi on nimeltään Fear of Domination. Hyi helvetti. No, ei muuta kuin haastattelu pyörimään. Woo! Moi, me ollaan ihan kiva poikabändi ja te katsotte Kaos TV:tä. Kaos TV? Niillä on aina tunnetusti tosi laadukkaita haastatteluja. Heippa! Jumalan terve. Terve vaan kaikille. No niin, tämähän alkaa hyvin. Mulla on tämmösiä aivan ihania miehiä. Ihan rupee sydän hakkaamaan. Kuule, Fear of Dominationista. Saku ja Lauri, tervetuloa. Kuule. Okei, alle puoliminsaa mennyt ja... No, jatketaan. Teillä on ollut aikamoinen niin kuin vuoden aloitus tässä menossa. Te olette ollut Merirokissa ja sitten kuule kiertueella Metal Orgy, Sotajumala, Turmion kätilöt ja Fiittaajia. Miten teillä meni sitten tämä kyseinen rupeama? Moi! Teillä oli viime kesänä jossain keikka. Miten se meni se keikka? Metal Orgythän meni kyllä aika vauhdikkaasti. Mutta ei, yleensä oli hyvin. Sai toteuttaa sitä hommaa. Isoilla lavoi, hyvin meininkejä, hyvin jätkiä. Kiitos vielä kaikille bändille, jotka oli mukana. Yes. Rytköselle Jaksuhaille. Oli aika siistiä. Hyvä perse. Me rakastetaan sua. Mulla on vieläkin videoita. Mä näytän sulle joku päivä. Mut joo. Oi, tekee niin pahaa katsoa tätä. Sai tarjolla vähän uusia biisejä uudelta levyltä. Se oli kyllä, ja sitten oli ennen kaikkea siisti nähdä, miten jengi lähti saman tien mukaan, kun yleensä kuitenkin tarjoaa uutta biisiä, niin sit se on vähän silleen jengi on että mikä vittu se tämä on. Jengi lähti saman tien mukaan. Mihin? Kuinka kypsäksi pitää perunat keittää, että lähtee vapaaehtoisesti Fear of Dominationin keikalle? Ja sitten sen sijaan nyt jengi oli silleen, että niinku biisi lähti kääntyneesti tiedä mikä soidaan. Ai vittu joo! Niin se oli ihan hyvä. Mun mielestä silleen haluttu reaktio. Onnistuttiin. Erittäin bueno. Niin tosiaan kun päästiin nyt aasinsiltaa pitkin tähän uuteen levyyn, joka... Se aasi hukkuu kyllä siinä välissä, mutta ihan hyvä. Okei. Eiköhän tuo riitä. Muuten joutuu lyömään lekalla itteensä naamaa. Tälle haastattelulle annan arvosanan -19 000 kautta 10. Elikkä sellainen bändi, tämä Fear of Domination. Huhhuh, no niin. Ei muuta kuin seuraavaa kertaa. Ja siihen asti muistetaan pitää ne sarvet.